se olisin taas mä täällä. Elikkä Suomi Noob. Mä pelaan nyt mun kaverin kaa. Ei väärä. Muuten, mikä versio Realmi on? 1.21.8. Otapa hetki. Mutta ette saa tältä kaikkea nähdä, koska täällä on vähän salaisia asioita. Mulla vai mitä on täällä vähän tulevaisuuden asioita. Joo, mulla on Netherramp-myakka. Missä Sarpen... No joo, Sarppi 2 tällä hetkellä. No ja sitten tänne. Joo, en mene tonne. Enkä kahakkaa, missä siellä on survi? Kohta... Noin, olet normaali jonossa. Noin, nyt täällä mä oon. Kun mulla kaikki teksture päällä, ei kettä. Kautta TPA. Mä oon nyt mun väärällä houmilla. Okei. Suomi Noob on valmiina. Home 1. Noin, nyt mä oon mun oikeella. Tosta tee. Hyväksy. Morjesta, Jimi. Mä oon Suomi Noob. Kuten huomaat, mulla ei kauheasti kamaa. Pääsenkö mä nopeasti tonne kattoon? Mä en Onko sulla pikakseen hetkeksi antaa? Ei kyllä oo. Onko sulla joku kivipikki? Voitko sä... Venä. Mulla ei oo mitään mistä tehdä kivipikki. Hakkaako tuolta vähän mulle? Toi on sun aluetta. Onko toi? Ota hetki, toi oli pakko tehdä, että mä saan noita kiviä. Mä voin pleistä saa ton blokin takas. Ihan sama, ne on nyt tolleen ihan sama. Ei paljon sulla on puuta? Ei yhtään. Okei, saanko mä nyt tänne kivet? Saat siinä. Joo. Mä taidan tästä lähteäkin. Ja sä vissiin oot vielä killassa. Jos te katsotte, niin... Joo, kannattii tulla kiltapeisille, se on aika rikki tällä hetkellä. Vois muuten käydä kattoo. Siellä kävi häkkeri. Kautta home. 3. Tän pitäis viedä kiltabeissille. Ilmeisesti hei. Missä mun diamondit on? Ei siellä ikinä ollut vissiin diamondia, mutta... Mä en jätän tiedä, siellä ei oo mitään. Mun uunit. Crafteri. Omistaja. Ei kai tää oo. Ei kai tää oo sun tekemä, Kepponen. Ei oikeesti oo. Okei. Mä voin luvata. Okei. Ei, te ette saa noita serverille. Noin, mennään tänne. Ootapa hetki.
Joo, mikäköhän itse Joo, täällä on ainakin asiassa... jotain armoria. Mm, Anteeksi, mä oon jättänyt sut tänne, anteeksi. joo, en mä voikaan kirjautua Discordiin, että mä näytän mun sähköpostia. Joo, tänne mä en. Sisu, miten mä oon kehdannut jättää mun kuivunut kästin tänne? En mä tiedä. Mm, Esikö? Se on ihan hirveetä, mut kuivunut kästi on täällä. Toisena, missä mun timantit on? koska tuolla Beisillä ei enää oo mitään tärkeää, mä vaan otan siitä suojauskuutiot itselleni. Siitä vähän Missä paistettua Beisillä ei oo enää mitään tärkeetä? kiltabeissillä. Mutta No, meillä siitä huolimatta pysy kiltasudet niin käytössä. pitäisikö meidän siis alkaa kriaffaa? Pitäis. Ja tosiaan mun nimi Joo, on. mä ehkä sulataan ehkä noin mun ironit. Joo. Mä teen nopea yhden RTPn. Noin. Ei ollut kovin hyvä paikka. Miksi tää näyttää meidän kiltapeisin ihan lähiympäristö? Ei tää kettu voi sieltä. Ota. Mä löysin merenrannan. En sittenkään löytänyt. Niin ja tää video niin mä en vielä tiedä, että millaisesta te tykkäätte, mutta mä toivon, että tätä te tykkäätte kattoo. Joo, mä menen ainakin heti kattoo. Hyvä, Video tulee julki. koska mä en ite jaksa panostaa editointiin. Mä ehkä satunnaisia juttuja saatan editoida. Jotain randomia. Täällähän on jotain epäilyttävää. Täällä on vaan tämmönen hacker flatin näköinen. Joku on kuollut. Täältä tän kamoja saa ottaa. Ota hetki. Onko täällä mitään tärkeää? Saanko me tulla sinne? Ota hetki. Mä haluaisin ekana ottaa itselleni kaikkea tärkeetä täältä. Oikeet Sisu, voinko minä, koska... Onko tällä vielä? Mä otan tää kaiken tärkeän mukaan, mutta mä annan niitä sulle. Mä otin... Miksi mä voin tulla itse sinne? Onko tätä aluetta muuten suojattu? On. Kautta... Hyväksyt toi, mä tuun kattoo mitä hyvää siellä on. Joo, ja oota. Tuolla on tommonen joku, mut oota ihan sekka. Apteekki. Missä? Sitä noin. Tuossa on noita kamoja mä otin housut vahingossa. Tossa toinen. Äijä on tejannut. Joo, joku kirjaimellisesti levinnyt tänne. Mä otan tosta mun lasit ja ruuan pivin talteen. Siis täällä on rautamiakka! Niin on. Herranen, Very good.
panssari. Ai, oliko täällä semmonen? Suden haarniska. Ota hetki. Joku on jotain on tänne levinnyt. Joo. En edes pitti sanoa, että mitä. Jonkun Joo, jonkun pasko on levinnyt tänne. Pitäisikö tehdä jollekin trappi? Ai, trappi jollekin. Iso tippulehti. Niitä Ei. me tarvitaan. Ei, ehkä ei viitti, koska trappien tekemisestä voi saada bännit. Siis mä testaan toimiiko se. Mm, Meillä kyllä löydän jonkun paikan mitä toi. tuskin sen. Onko sulla lapioa? Ei. Okei, se ei toimi Realmissa. Ai, mikä ei toimi. Mulla on semmonen, että kun mä hakkaan, siitä tulee 64 palikkaa. Jos mä painan R, niin sen pitäisi tuhota ne kaikki 64 palikkaa. Siis käytätkö sä häkkejä? Mistä sä arvasit? Ootappa hetki, mä tän videon kuvaamisen jälkeen kyllä avaan DC ja Realmin linkin. DCstä Realmin DCn. Ehkä, ellei me mentäis sinne Lukan jollekin beisille. Vai Lukan Beiselle? Niin. Meetkö sä, niin mä voisin jollekin, missä sillä ei ole. Niin. Että mentäiskö? Oo, täällä on sukarpieni. TP. TP. Aa. Tosta. Hyväksy toi. Mä heti hyväksyn ton aina. Meidän mä hakkaan täältä. Hyväksy toi! Älä huuda mulle. Ite hyväksy se. Mä en jaksa odottaa sua. No, täällä on joku pelaaja. Mm. Nyt se lähti. No ja hyväksy. Vihdoin. Nais täällä. Tää onkin hirveen näköinen beissi. Tää on Lukan suojaama. No on täällä jotain semmoista paikkaa, mitä se ei oo suojannut. Ai täällä yläkerrassa. No se ei oo tätä puolta suojannut, mutta täällä puolella ei taas oo mitään tärkeitä. Mä haluun täältä chestistä jotain. Mä haluun tän chestin ensin. Mikäs Mitä sä toi? just teit? Heitin pihviin. Sä sait Enchanted-kirjan. Niin sain Smite 1, aivan surkee. Saat mä sen? Miksi mä haluaisin? Chesteille nyt aina tulee tarvetta. Ei, mä just vahingossa laitoin tohon mun miakan tohon. Kiitos. Älä enää tee noin. Tää on Lukan suojaama, että joku beissi, mitä se ei ois suojannut. Ei sillä oo semmosia. No sitten mä en niitä voi... Sitten me ei voida krieffata, come on, näin. Etsiä joltain muulta. Kaikki tietää. Onko muuten jotain beisejä, jotka sä oot suojannut? Vai minä? Niin. Missä on Lukan luutteja. On yksi. Mennään sinne. Mut se on mun oma beissi. Mut onko siellä Lukan luutteja? On siellä
Eli ei mitään Diamond Swordia tai muita. Ei. Mut siellä on mun Netherite miakka. Ota hetki, onko Luka suojannut nimenomaan tätä? Hei, sä otit mun... Obsidiania! Ota hetki, anna mun ottaa näitä asioita. Mä tartten näitä, mulla ei oo yhtään rahaa enää. Mut on griefattu. Mä kerroin Lukalle, että sä kriappasit tätä. Ha, ite päästit mut tänne. Lukas ottaa tehdä susta ilmoituksen. Hei, anna nyt se tän. Okei. Tuho sänky. Mä voin molempia. Kumman sä niistä pystyt tuhoa? Sen, joka oli crafterin vieressä. Oli mun sänky, mut mulla on omakin. Joo. Pitäisikö meidän lähteä mainaa? Ehkä. En tiedä, ehkä. No, mä katon ainakin, että voinko ite... Mä löysin maasta sulkerboxin. Oliko siellä mitään hyvää? Mä en tiedä. Eli oliko se alue suojattu? Obsidiani. Savipalloja. Jonkun verran. Tää oli siis vaan maassa silleen niinkö... Miten mä nyt sanon? Siis joku oli dropannut tän. Elikkä siitä ei voi olla... Mä ite oon tällä hetkellä luolassa. Arvaa mitä? Tietinkö mä kriappaan sen? Siitä Niinpä. ei voi olla Se on muuten mennyt tähän läheiseen ravineen. Koska tänne menee roskia ihan sikana. Ja mä en taas hetken oo pelannut Minecraftia, että sen takia mä en oikein oo Pitäisikö meidän tehdä joku meidän server? hyvä. Ehkä ei, koska musta tuntuu, että katsojat ei halua nähdä meidän rauhallista Minecraftin pelaamista. Rauhallista meidän PvP-servu. Ehkä ei. Mä en oo enää kovin hyvä PvP:ssä. Mä oon joskus ollut. Haluatko ottaa 1v1 mua vastaan? Mä en oo hyvä. Vai et oo hyvä? Mä en oo oikeesti hyvä enää. Mä oon ihan ruostees. Siis, jos sä oot ruosteessa, niin mä oon hajonnut PvP:ssä. Siis oikeesti mä en muista enää miten masettiin. Siis, se on... Osaatko sä kunnolla miakka PvP:ttää enää? Osaan mä jotenkin. Mä en siis yhtään mitenkään. Mä oon aivan vitu huono nyky. No pidetään yksi semmonen leikki. No, ehkä ei. Koska Oikeesti, please. sä et halua edes tietää, kuinka surkea mä oon. Haluun tietää. No okei, mennään kahakkaan. Kahakkaa. Joo. Siis mä ajattelin silleen kaksintaistoa. Niin. Mä voin laittaa sulle pyynnön mun päkkiin. Siinä mulle tulee oma kustomi. Kiitti. Ja mä katon, täältä puuttuu. Tää on sitten mun oma päkki.
Mä oon Kustamäkitin jonossa. Ai vittu. Vittu sä et... Joo. Missä sä oot? Vähän niinku joku tuli munkaan Kustamäkiin. Mä No, voin laittaa sulle pyynnön joskus, mutta... anteeksi. Ei nyt. Please. Anteeksi. Mä nyt yritän tappaa jotain tyyppiä. Noin. Miksi ketussa mulla ei oo pearleja? Ei. Mun netmiokka meni. Jee. Mä en tykkää niinku niistä tyypeistä, jotka käyttää enderpearleja. Kuoliks sä? En vielä, mut pian. Tähän miakkaan sitten tulee Häviö. Aha, tässä... Noi ja, no niin, lähetätkö mulle pyynnön? Mä oon tällä hetkellä... Mä vahingossa vedin mun miakan pois, niin mä... Älä kysy mun sitten settiä. Tää on mun setti. Missä sä oot? Suomi noob! Noin. Ota hetki. Onko se toi asetukset? Hyväksy. Hei, tää on ihan huono kitti. Miten niin? Huono kitti, en aio pelata. Miksi? Koska on huono kitti. No niin, koska et osaa pelaa. Vittu, älä sä tommosia ala sanoo. Et osaa pelaa. Vittu, sä et ite osaa. Niinkö sulla ei varaa sanoa tommoista? Ei itellä se joo. Sulla ei oo. Okei, älä sitten oo. Noin, disconnect. No, tää video sitten päättyy tähän. Enkä aio pelata ton tyypin kaa enää. Jotenka, moikka!